Moi vaan moi ja tervetuloa kaupungin rakentelun pariin. Elikkä viime kerrasta tänne on tullut tällainen talo. Ja itse asiassa tämän sisustusta voitais tässä videossa tehdä eteenpäin. Ensimmäiseksi ainakin laitetaan tähän. Tohon ei saa tollasta, joten etupihan terassille valaistus. Olisikohan tohonkin yksi hyvä. Sitten ihan normaali ovi. Noin. Tässä on nyt kerrosten lattiat valmiina. Parvekkeille valaistusta. Näin. Tässä on tosiaan muutama parveke tässä talossa. Olisikohan tällä parvekkeella valaistus tonne katon alle. Itse asiassa laitetaan jokaiseen kulmaan, koska tossa on tollanen jännä tai tollaset jännät katot näissä parvekkeissa. Noin. Oliks ne sitten siinä? Joo. Seuraavaksi rakennetaan portaikko yläkertaan. Mistä kohtaa se voisi tulla? Rakennetaan se mieluiten. Ei kun tässäkin on. Menisikö se ihan keskeltä? Tästä näin muutama pykälä tohon kohtaan. Oho. Toi on kyllä vähän liian lähellä seinää, joten tehdään tälleen. Joo, rakennetaan yksi tänne päin. Yhden pykälän tänne päin, niin. Noin. Siinä olisi meille portaat. Murskataan nää turhat pois. Vai oiskohan tähän itse asiassa? Joo, tästä materiaalista tällainen seinä. Mutta mitäs me sitten tälle puolelle tehdään? Tää näyttää hirveän rumalta, jos se on näin. Hetkinen, joo, mulla on idea itse asiassa. Tehdään näin. Sitten vähän täytetään tätä. Vielä yksi tonne päin.
Noin. Tohon suppila. Ja sitten täältä tonne pata. Laitetaan sinne pataa vähän vettä. Missäs täällä oli? Tossa on lattialuukku. Noin, tossa on niinku olevinaan WC-pönttö ja niin edelleen. Sitten valot. Ai niin, toi on porras, niin tonne ei voi laittaa. Toi yksi matalammaksi ja siihen koivuovi. Noin, sehän näyttää ihan hyvältä nyt. Siihen voisi tietysti vielä kirjoittaa kyltin, että WC. Noin. Sitten tässä voisi olla keittiö. Valitaan siihen vaikka tummat pöytätasot. Toi on kyllä liian korkealla. Näin, tummat pöytätasot. Muutama hylly tähän yläpuolelle. Joo, sitten tohon kohtaa tulee laitetaan siihen vaikka uuni. Uuni tulee tohon kohtaan ja tossa kohtaa voisi olla niin kuin lavuaari. Sitten tohon tulee jääkaappi. Kvartsikuutio tuolta. Sitten siihen tollanen ovi, noin. Ja nappi kylkeen. Noin. Ja sitten otetaan täältä vaikka, eiku hetkinen, missä on ruuat? Tuolla elintarvikkeet. Stäkki raakaa kanaa. Ja dumpataan ne. Ai, täällä on vähän muutakin, no. Tungetaan meidän inventorista kaikki ruuat tonne. Sitten kun painaa nappia, niin sieltä lentää aina yksi. Noin, siinä on keittiö. Asetetaan tänne nyt vähän lamppuja. Tänne kulmaa joku kiva lamppuviritelmä. Olisiko se ihan tollanen? Noin, ja sitten siihen lamppu päähän.
Mä en ehkä oo mikään maan paras lamppujen virittäjä, mutta tällaiset valot tähän nyt tuli. Sitten tähän pitäisi rakennella jonkun sortin keittiön pöytä. Olisikohan se tällainen ja sitten täältä löytyy tehdään ruskea pöytä. Noin. Sitten siihen penkit, nekin saa olla ruskeat. Tai oikeastaan tuolithan nää on, mutta hetkinen. Pitäisikö tän pöydän olla yhden pätkän leveämpi, jotta me voidaan tehdä irtonaiset tuolit tähän. Joo. Näin ja yksi pääty tuoli. Toi onkin hyvä ja sitten tota täältä vaikka laitetaan tälle seinälle jonkun tapainen maalaus. Upsista. No. No olkoon toi nyt tossa. Tähän sohva. Koska toi on vaan, toi ei kyllä sovi tohon nyt kyllä. Lyhennetään tot sohvaa yhdellä. Tohon sohvan keskikohtaan joku siihen sopiva taulu. Mikä tulisi niinku keskelle. Sitten me laitetaan siihen muutama pieni taideteos. Tuus nyt kolmas pikkunen. No niin, niin sitten kun me tuli, niin mä klikkasin ohi. Tai siis poistin sen. Noin kolme pientä taulua. Hyvä. Joo, siinä on. Tehdään tohon sitten matto. Tehdään siihen tällainen keltavihreä matto. Eli tähän kohtaan tohon kolme keltaista. Sitten siihen vihreä ympyrä. Keltainen ympyrä. Hups. Klikkasin ohi. Noin. Siinä on nyt matto. Tää on vähän liian avonainen tää talo. Verrattuna Suomen olosuhteisiin, niin mun täytyy vähän muokata tätä. Tämä on tosiaan tää taloni kopioitu yhdeltä YouTubettajalta, joka tekee siis tällaisia opetusvideoita. Että kuinka rakennetaan taloja. Minecraftiin. Sitten noihin tota parvekkeisiin ovet.
Tässä ei tarvi muuten muokata kuin laittaa. Paitsi nyt mut jäi se ovi taas pois. Noin. Tämä on aivan liian avonainen. Ja ovi. Noin. Nyt se ei ole se talo enää ihan niin avonainen kuin aikaisemmin. Kukkaruukku. Mistä sellainen löytyy? Tosta. Laitetaan tänne keittiön pöydälle. Tai joo, tänne muutama punainen tulppaani kasvamaan. Ja sitten noin on vaikka astioita nyt esittää. Ai miksi se on väärässä korkeudessa. Noin, siinä on nyt ne. Sitten tämä seinä. Tänne tulee iso sohva tähän kohtaan. Koska näillä on ihan järkyttävän iso sohva näillä, jotka asuu tässä talossa. Tää on keskikohta. Siihen pitää laittaa maalaus. Se esittää sit niin kuin televisioa. Wow. Ja sit vielä kun se osuis kohdalleen. Jatketaan tätä sohvaa yhden pykälän tänne päin. Noin, nyt siinä on televisio. Sitten laitetaan sellaiset mustat tähän. Tää nyt on vähän tällainen jännä. Tässä olisi niinku TV-taso tavallaan. Ja tossa olisi kaiuttimet tossa mustas myöskin. Voisikohan niitä tavallaan, jos mä laitan kehykset, niin näyttääkö se, että siinä on niinku kaiuttimet. No kai se käy noinkin. Tähän jonkun työpiste tai joku pöytä. Pistetään siihen muutama tollanen ruskee tuoli. Noin. Laitetaan tänne puolelle samalla tavalla, niin näyttää hyvältä. Siihenkin voisi itse asiassa laittaa vaikka jotkut kasvit tohon kasvamaan. Laitetaan siihen kaktus. Kaktukset kummallekin puolelle. Noin, nyt on hyvä. Joo, eiköhän tää kerros ollut tässä. Kiva, että katsoit videon. Ensi kerralla en tiedä mitä tehdään. Voi olla, että mä off-kamerassa sisustan ton yläkerran. Joskus jos huvittaa. Kiitos, että katsoitte ja nähdään ensi kerralla. Tehdään tähän tällainen pieni keltavihreä matto. Noin. Kiitos, että katsoit videon. Nähdään ensi kerralla. Se olisi mun puolesta. Moikka moi!